Ehkä annetaan. Pää tohon päälle. Noin. Hei. Se on niinku... Ei fucking... Ei mitään helvettiä! Mitä helvettiä? Nyt mulla on 2. Oi fuck! Nice. Mä otan voimaa. Ei! Ei! Oh! Oh. Oh! Antti. Täältä tulee Mä saat. Timantti. Oh shit. Okei, nyt. Mene sinne, siellä on pää. Siellä on pää. Mitä vittua? Älä! Ne. Lautanen tulee. Se on vittus! Irti! Puu niinku tekee. Oh! Okei, lasken tän lasin. Jonkun ruumis. Täällä on 36 tonnin piano! Ja mikä toi ääni? Ei niinku tuommoista tasas... Hei, paina sitten E. Ei mene rahat! Kaikki rahat! Kuten meni. Eikö? Tänne. Ai! Oh! Oh, good. Good. Hyvä. Ei! Oh! Että niinku itteeni. Noin. Se on opottomia MP4. Shotgun! Help! Tossa. Oh! Oh! Heitä sen! Näyttää siltä, että se oli räjähtää. Kiitos!